Isä! Miksi me istutaan tyhjän panttina täällä autossa parkkipaikalla keskellä yötä? Me jouduttiin ulkoruokintaan, koska ei ostettu äidille kukkia naistenpäivän kunniaksi. No miksi me ei sitten ostettu sille niitä kukkia? No minä olen poika tässä vuosien varrella oppinut, että naiset ei välttämättä aina sano kaikkia ihan suoraan, vaan antaa semmosia epäsuoria vinkkejä, mistä meidän miesten pitäisi sitten osata rivien välistä vähän niinku ymmärtää niitä asioita. Okei. No minä ajattelin nyt kerrankin sitten olla nokkela ja napata yhden vinkin sieltä rivien välistä. Eli minkä, isä? No äitisi on koko vuoden laulanut ja kuunnellut tätä biisiä. Ja nyt kerran kun sitten otin vinkistä vaaria ja jätin ne kukat ostamatta, niin on se kumma, että meni sitten kuitenkin sitten tunteisiin se homma. Okei, no isä, miksi minä olen sitten täällä autossa? No, ajattelin käyttää äidin paistoa hyväksi ja otin sut mukaan, niin ei se itse meitä täällä koko yötä pitää. Aika likainen temppu, isä!